Tervehdys vain katselijoille ja kuuntelijoille. Markus Metsänen, yrittäjä, valmentaja, monitoimimies Alivelta ja tänään meillä vieraana Henri. Ole hyvä ja kerro vähän, että kuka mies oot ja mitä teet ja miksi oot täällä? Jees, eli meikäläinen on Sääskeläinen Henri ja 18-vuotias autourheilija Muuramesta, Aliven kotikaupungista. Ja Markus kutsui mut vähän tekee podcastia tänne, niin mikäs tässä tehdään podcastia? No niin, juuri näin. Eli kahteen isompaan kokonaisuuteen nyt jaetaan tämä ja ensimmäisessä aiheessa on tarkoitus käsitellä ja vähän jutella, että mitä se sun laji on ja mitä ajatuksia siitä heräilee ja missä on ollut niin kuin syvimmät ajatukset ja vähän niin kuin sitä niin kuin raidollista ja rehellistä läpikäyntiä vähän niin kuin tähän mennessä olevasta urasta. Niin mitä se auto, mä oon itse kirjoittanut tuonne moottoriurheilu, mutta onko se niin kuin autourheilu oikeastaan? No autourheilu joo, että moottoriurheilu on aika laaja käsite, siihen liittyy sitten kaksipyöräisiä ja näin päin, mutta oma laji autourheilu, eli on ajanut 8-vuotiaasta asti ensin kartingia, sitten koitettiin vähän pikkuformuloita ja nyt sitten ollaan rallia muutama vuosi ajettu. Eli autourheilu on aika laaja käsite, mutta nämä on ne 3 lajia, mitä itse tullut tähän mennessä ajettua ja nyt sitten rallin parissa tehdään ihan tosissaan töitä ja koitetaan mennä eteenpäin aina lajin huipulle saakka. No niin. Ja sulla on tullut vaihtunut jo siitä, että on kartingia ajettu ja se nyt on aika luonnollinen jatkumo tietysti varmaan jollakin tavalla isompiin luokkiin siirtyä. Joo. Mutta kartingia ilmeisesti aikuisielläkin kisataan kuitenkin. No joo, siis kyllähän niin kuin muun muassa yksi suomalainen Simo Puhakka, niin sehän ajoi ihan ammatikseen pitkään. Nyt olisiko viime vuonna jäänyt sitten pois niistä ajohommista, mutta olisiko se jo melkein 40 jotain vastaavaa ja kartingia niin kuin ajanut ihan työkseen, saanut rahaa siitä. Että siellä on kyllä mahdollisuuksia. Toki niitä kuskeja on tosi vähän, ketä sitä ammatikseen tekee, mutta kyllä sekin mahdollista on. Että no luonnollinen polku ylöspäin on joko ratapuolelle, formuloihin, koppiautoihin tai sitten taas ralli on se toinen. Ja me käytiin pikkuformuloita ajaa se 1 vuosi, mutta sitten taloudellisista syistä siirryttiin rallin pariin ja kartingista on aikaisemminkin kuskeja siirtynyt ralliin ja päässyt ihan huipulle asti. Että tavallaan niin kuin hyvä polku mennä eteenpäin. Kyllä. Minkälaisessa niin kuin budjeteissa liikutaan? Että sanoit, että taloudellisista syistä piti vaihtaa, mutta vaihdoitte, niin minkälaista niin kuin vuosibudjettia se kai vaatii, jos niin miniformuloita tai Formula 1 ajaa? Ei Formula 1, kun pikkuformuloita, eli Formula 4 ajoin, niin se oli Suomessa, mitähän mä sanoisin, 70 000–100 000 euroa kausi. Mutta sitten kun siitä lähdetään eteenpäin, jos ulkomailla haluaa hyvään tiimiin, missä voi menestyä, niin kyllä se varmaan 500 000 vaatii jo se Formula 4 pelkästään. Että aika hurjissa summissa pyöritään, että oikeastaan se syy, minkä takia ralliin siirryttiin, niin oli se, että se antaa niin kuin lisää aikaa kasvattaa sitä yhteistyökumppaniryhmää ennen kuin siinäkin sitten tavallaan se budjetti kasvaa ja missään nimessä se ei niin isoksi kasva missään vaiheessa, mikä se on tuolla formulapuolella taas, niin koettiin, että se oli niin kuin järkevä päätös siirtyä rallin puolelle. Kyllä. Ja teki niin hurjalta kuulostaa myös niin lukemaan, että meilläkin niin Aliven liikevaihto pyörii nyt niin pikkusen päälle puoleen, mitä niin 500 000–100 miljoonan välissä. Jotenkin varmaan 800 000 ja nyt päästään tässä tilikaudessa, niin tavallaan koko tilikauden rahaa menisi sitten yhteen kauteen yhteen ajan. Hurjaa on. On. Kyllä se on hurjaa lukemia ja sitten just mitä kuuluu vaikka itse, kun ajanut kartingia tehdastiimissä ulkomailla ja tallikaverilla on karting-autolla, kun se on ajanut, niin ollut se 500 000 budjetti, niin onhan ne hurjaa lukemia, että vähän eri lähtökohdat aina lähtee Suomesta kuin vaikka jostain muualta. Kova homma. No ihan varmasti. Mikä tähän asti se urassa, mikä niin tässä lajissa on parasta? Mikä sua jaksaa motivoida? No kyllä se on se tavallaan tavoitteellisuus. Sitten mekin ollaan tehty aika nuoresta asti niin kuin ammattimaisesti hommia. Ja sitten tietenkin aina kun asetat itsellesi niitä välitavoitteita, pääset niihin. Ja ajaminenhan on yksi asia, mitä tietenkin itse rakastan sydämestäni, mutta sitten tietenkin onnistumiset varmasti ruokkii sitä, että sitten niin kuin on motivaatio mennä eteenpäin ja tehdä hommia se asia eteen. Missä vaiheessa, mikä sinne ajamisessa, onko se, kun pääsee kovaa jossakin, niin onko se juttu vai onko se joku tiukka, mistä vai onko se joku kokonaisuus?
No varmasti kokonaisuus ja sitten tavallaan se adrenaliini, mikä siinä niin kuin virtaa suonissa ja näin poispäin. Ja kova vauhdista itse aina tykännyt ja sitten tietenkin se kilpailuhenki. Että siinä kumminkin kovaa kilpaillaan koko ajan, niin se on semmoinen tavalla ehkä mikä itse on viehättänyt ihan pikkupojasta lähtien. Kisaaminen, mä niin samaistun tuossa kisaamisessa, mutta sitten kun rallihan nyt poikkeaa aika voimakkaastikin ehkä muista ajolajeista, koska siinä ajetaan aikaa vastaan. Kyllä. Se ei ole niin kuin sillä tavalla miestä vastaan, vaan se on enemmänkin sitä, että miten pää kestää se, että no hei vitsi, toi vetiin nyt 5 sekuntia kovemmin, tiedät etukäteen jo sen. Kyllä. Niin minkälaisia ajatuksia joita niin kuin herättää, että miten se tässä tematiikassa niin kuin eroaa sitten muista ajolajeista? No kyllähän se eroaa, että kyllähän niin kuin itsekin aikaisemmin karttingia ja pikkuformuloita ajaneena, niin välillä kaipaa jopa sitä niin kuin kilva-ajoa, sitä niin kuin kylki kylkeen sitä hommaa, mutta siinä on taas sitten se oma viehätys ja se pääkoppa on tosiaan kovilla, kun sä ajat sitä pätkää ja et sä näe, missä ne muut menee. Ei sulle tule mitään väliaikatietoja eikä videopeliä ja haamuautoa niin, ei siinä, et sä näe, missä se muut menee, että sun pitää keskittyä siihen omaan tekemiseen, tehdä se oma paras suoritus, sit sä pätkän jälkeen näet, että mikä se aika on. Ja tietenkin itsekin tiedät, jos oot tehnyt virheitä jossain tai jotain vastaavaa ja aina mietitään niitä juttuja, mistä se aikaero tulee, mutta se on tavallaan kun aikaa vastaan, kelloa vastaan ajetaan, niin siinä on se oma viehätys ja pääkoppa kun on koko ajan kovilla. Niin. Yhden EK:n kesto on joitakin minuutteja. Joo, se vaihtelee aika paljon, että pisimmät EK:t, mitä mä oon ajanut, niin mä veikkaan, että ne on 35 kilometrin paikkeilla. Joo. Ja keskinopeudet mun luokassa pyörii, tietenkin taas riippuu ihan täysin pätkän luonteesta, mutta 100 sen molemmin puolin. Eli 100 kilometriä tunnissa molemmin puolin keskinopeus puitten välissä, niin se on ihan kohtuu kyytiä. Se on parikymmentä minuuttia sitten. Se on jo 35-kilsainen pätkä on parikymmentä minuuttia suunnilleen, ehkä vähän alle ja sitten taas saattaa olla ihan muutaman kilsankin pätkiä, mitkä sitten, eli ihan niin kuin aika iso se skaala, saattaa olla 1,5 minuutista 20 minuuttia. Niin. Miten sitten tuollaisessa 20 minuutin suorituksessakin, niin siellähän tulee, että jotenkin oma tausta on lentopallossa, niin sekin poikkeaa taas jostakin muista pallonlajeista siinä mielessä, että kun pelataan tiettyyn pistemäärään asti. Niin, kyllä. Ja sitten taas jalkapallon jääkiekko tehdään näitä maaleja. Kyllä. Niin sitten niitä tavallaan onnistumisia, niin pistemitattuja onnistumisia tulee enemmän lentopallossa, koska koko ajan tulee pisteitä. Niitä kerätään, mutta sitten kun pääsee ensimmäisenä tiettyyn pisteeseen, se voittaa erään. Kyllä. Niin se, että miten hyvin sitten pystyy nollaamaan niitä yksittäisiä tilanteita. Taas sitten kun jääkiekossa ne on niin tavallaan kriittisiä mokia, että jos sä missaat maalipaikan, niin se on selkeä. Mutta sitten taas lentopallossa tulee enemmän, niin miten rallissa sitten tämä, että minkälaiset ne virheet niin kuin nousee mieleen, että onko se mutka tai muuta ja pystyykö ne heti nollaamaan ja okei, no keskitytään seuraaviin, kun niitähän tulee väkisinkin. Kyllä. 20 minuutin ekossa niin tosi paljon. No joo, siis sehän on, mikä varmasti on niin kuin sanotaan isommassa roolissa se pääkoppa, just nimenomaan niin kuin omassa lajissa, niin kyllähän se pitäisi pystyä, jos sä teet jonkun virheen, niin se pitää pystyä nollaamaan niin kuin saman tien. Elikkä jos sä ajat jonkun mutkan pitkäksi tai tulee joku turha liippi tai jotain vastaavaa, niin sit pitää vaan keskittyä eteenpäin ja ajaa eteenpäin, koska jos on vaikka 35-kilsainen pätkä, sulla pätkän alusta lähtee rytmi menee väärille raiteille, niin jos et sä sitä rytmiä saa koko pätkän aikana tavallaan takaisin siihen oikealle raiteelle, että se kulkee se ajo niin kyllähän siinä aikatappio tulee aika rajusti. Jos se pätkä on 35 kilsaa ja ekan kilsan aikana se rytmi on ihan hukassa. Ja sä et saa sitä. Sen takia se pitää tavallaan niin kuin saada heti takaisin niin kuin se rytmi kondikseen, että sä pystyt sitten loppupätkän suorittamaan niin kuin mahdollisimman hyvin. Onko sulla psyykkistä valmentajaa? On ollut, joo. Se on vähän semmoinen, ja on nytkin saatavilla kyllä. Se on semmoinen tarvekohtainen, että sit jos kokee, että itse tarvitsee, niin se meillä on mahdollisuus. Eli mä oon tuossa niin kuin AKK, eli Suomen autourheilulajiliiton, siinä niin kuin valmennusryhmässä Flying Finn Next Generation valmennusryhmässä, ja sieltä sitä kautta tulee ajovalmennusta, fysiikkavalmennusta, ihan kaikkea. Mutta siellä on mahdollista saada myös mentaalivalmennusta ja
mä oon sitä ottanut silloin, kun oon kokenut sen tarpeelliseksi ja sieltä on niin kuin mahdollista saada sitä. Mutta ehkä se niin kuin isoin, missä se kehittyy koko ajan se pääkoppa itsestään, kun sä oot koko ajan paineen alla, teet hommia, ajat kilpaa kärkikamppailussa näin, niin se myöskin kehittyy itsestään tavallaan se pääkoppa siinä niin kuin sen kilpailemisen kautta. Ja sitten itse tietenkin, kun 8-vuotiaasta asti kilpailun, niin tavallaan se on jo kohtuu hyvällä tasolla, voisin näin sanoa. Kyllä. No sitten jos mennään, että nyt tuli vähän jo, että mikä on parasta lajissa ja muutakin kokemusta, niin mikä on tähän mennessä ollut synkin ajatus lajin parissa? Tai ei nyt lajin parissa, mutta lajista johtuvista syistä. Niin... No kyllä se on ehkä niin kuin se on se taloudellinen puoli, se on niin haastava tavallaan niin kuin tässä lajissa, että kyllä se on se niin kuin, mikä välillä sit pistää mietityttämään, että no onko se nyt niin kuin sen arvosta ja saadaanko me nyt se budjetti kasaan, ja ne on ehkä niin kuin pahimpia tai vaikeimpia, ei ole mitään yksittäistä ei tule itselle mieleen, mutta se niin kuin tavallaan rahan ympärillä pyörivä se kokonaisuus, niin se on ehkä niin kuin kyllä vaikein homma. Ja muut ylipäätään, jos sä kysyt 100 autourheilijalta, että mikä lajissa on vaikeinta, niin ne vastaa, että varainhankinta. Joo. Et se on vaan niin kuin, se tavallaan, se on ehkä vähän eri juttukin, jos puhutaan vaikka jostain monesta muusta urheilusta, vaikka jääkiekko, kun se on joukkueurheilua, ja sitten tietenkin budjetit on pienemmät. Ehkä helpompi saada niitä pienempiä yhteistyökumppaneita ja näin, mutta kun rallissa ja autourheilussa ylipäätään budjetit on niin isoja, että tarvitaan myöskin isoja tukijoita taakse ja sitten taas pitää löytää niitä keinoja, miten niitä saa ja yhteistyöpaketteja ja näin poispäin. Niin ehkä se, mä sanon sen taloudellisen puolen, että se on ehkä niin kuin haastavin tai vaikein asia lajissa. Mikä siinä sitten, jos stressiä, niin onko se, että niin kuin pelkää vähän oman tulevaisuuden, että mitä sitten, jos ei saakaan, niin onko se sitten se pelko, että jää tyhjän päälle vai mistä se tulee sitten niin se stressi tai ne ikävät ajatukset? No joo, kyllä se on se just, että se tulevaisuuden, ja sitten jos on vaikka, sä lähdet johonkin kauteen, että sulla on vaikka 60% budjetista kerättynä, kun pitäisi olla 100% ennen kautta. Niin sä ajat sen ekan puoliskon vaikka silleen, että sä joudut sen ekan puoliskon koko ajan miettiä sitä rahahommaa, kerätä samalla, niin se, vaikka kypärä kun lyödään päähän, niin tavallaan pitäisi nollata kaikki muut ajatukset ympärillä, mutta jos se budjetti on vähän häilyvä, niin toi on semmoinen laji, että yhteen virheeseen voi kaatua vaikka koko kausi. Jos sä ajat pihalle kovasta vauhdista paha ulosajo, niin koko kausi voi kaatua siihen, niin kyllä se on ehkä se tulevaisuus just niin kuin siinä, että jos mä nyt saa tätä budjettia, niin sitten mä voin ajaa. Se on niin yksinkertaista tavallaan, että se on niin paljon sidonnainen siihen rahaan se laji. Niin. Kyllä. Sittenpä. No, siinä nyt vähän tulikin jo että mikä on vaikeinta lajissa, mutta jos ulkoistetaan se raha, niin mikä sitten niin kuin teknisesti tai niin kuin taidollisesti ominaisuus, mitä niin kuin vaaditaan, niin se nyt menee vähänkin seuraavaankin se, että mitä laji vaatii, minkälaista ominaisuuksia ja sitten ehkä siinä se just, että mikä on vaikeinta itse lajissa. No joo, itse ajamisessa kautta, niin kuin jos rallia mietitään kokonaisuudessaan, kun viedään läpi, niin rallissa vaikein homma on varmasti se nuotin tekeminen, nuotittaminen ja se niin kuin tavallaan, eli rallihan kulkee niin, että jos ralli on vaikka torstaista lauantaihin, niin torstai perjantai tehdään nuottia. Eli ne pätkät, mitä ajetaan vaikka lauantaina, niin niille tehdään nuotti, jonka mukaan sitten ajetaan. Eli kun ajetaan pätkiä läpi nuottiautolla, niin kuski kertoo, mitä nuotteja sinne paperille laitetaan ja kartturi kirjaa ne ylös. Ja sen jälkeen se nuotti tarkistetaan ja sen jälkeen kun se nuotti on tarkistettu, niin 3. kerran sä menet sinne pätkälle, kun sä ajat sen kilpavauhtia läpi. Niin tavallaan se nuottihomma on kyllä rallissa ehdottomasti se vaikein ja tärkein, että sen kannalta, että pystyy ajaa ylipäätänsä kovaa, koska sen nuotin pitää olla tavallaan niin tarkkaa, että sä tiedät, että jos on joku mutka, että se on ihan rajalla, meneekö se nostamatta vai pitääkö vähän sitoa jarrulla. Niin siinä sitten taas korostuu se, että onko se nuotti ollut tismalleen mikä se mutka on vai onko se niin kuin vähän vaikka muutama aste heittänyt se nuotti. Niin
kyllä se varmasti se niin kuin, semmoinen tiesilmä ja sen nuotin tekeminen, niin se on varmasti niin kuin haastavin osuus siinä ja mikä sitten myöskin kaikista eniten vaikuttaa siihen, koska jos se sun nuotti on niin kuin vaikka, sulla on nuotissa vaikka 90-asteinen mutka ja se mutka on 70-asteinen todellisuudessa, niin sähän jarrutat siihen enemmän kuin siihen 90-asteeseen tai siihen 70-asteeseen, niin se on niin tarkkaa hommaa, että sä pystyt sit ajaa mahdollisimman kovaa siitä. Tarkistatteko te Google Mapsista sit jotain vielä niin mittoja tai? Ei pysty. Tai jostakin mikä MTT on laitunut niin jostakin. Ei pysty tarkistamaan oikein mitenkään muuten kuin silleen, että ajaa ne pätkät läpi sitten. Joo. GoProlla kuvataan nuotituksessa pätkät ja sitten niitä videoita katsotaan illalla vielä. Vähän niin kuin, mistä se kuvataanko se konepeliltä vai sitten se on niin kuin penkkien välissä yleensä se kamera ja sitten se kuvaa niin kuin eteenpäin. Ja sitten niitä jotkut kamerat on niin hyviä, että niistä näkee niin kuin tismalleen ne mutkan jyrkkyydet. Sä pystyt niin kuin ihan nuotittaa vaikka videon kautta tai vähintään tarkistaa niitä nuotteja, mutta suurimmaksi osaksi ehkä sitä hommaa tehdään kuitenkin sen takia, että vähän niin kuin oppisi sitä pätkää ulkoa ja muistaisi, että minkä luonteinen se pätkä on ja näin poispäin. Mutta ei niin kuin mistään Mapsista tai mistään muustakaan ei pysty tavallaan niin kuin katsoa sitä. Että sehän menee silleen, että meillä on semmoinen moniitti GPS, tavallaan semmoinen laite, millä me katsotaan välimatkat mutkien välillä. Eli jos on vaikka 45-asteinen vasemmalle kääntyvä mutka, niin se voi olla vaikka vasen eri. Sitten jos on 80 metriä seuraava mutkaan matkaa, niin se merkataan niin kuin 8, ja sitten jos on vaikka 90-asteinen mutka seuraava, niin se on oikein nopea. Eli sitten se on taas semmoinen ammattisanasto niin kuin kaikille mutkajyrkkyyksille on niin kuin omat sanat. Ja onko se ihan tosi sellainen, että jos aloitat ralliin, niin sulla laitetaan oppikirja, tässä on nämä nuotit, vai onko siinä sitten sitä omaa? Siinä on sitä omaa aika paljon jo. Et se on vähän, että mistä kukin kuski itse tykkää. Että jotkuthan tekee myöskin numeronuoteilla, eli ei ole mitään sanoja, millä kuvaillaan mutkajyrkkyydet, vaan saattaa olla vaikka vasen 5 tai oikea 6 ja sitten se kuvaa sitä jyrkkyyttä. Mutta itse siinä on tasan kaksi tapaa ja se on se kuvainnollinen nuotti, mikä mulla on, ja toinen on sitten se numeronuotti. Ja siinä on aika paljon kyllä sitä omaa mukana. Sanat on suurin osa keksitty ehkä etukäteen, mutta se järjestys, mitä niin kuin niillä sanoilla käytetään, niin se on niin kuin aika kuskikohtainen, että kuski voi itse päättää, että mikä järjestys niillä on niin kuin tavallaan niillä eri sanoilla, että mikä on minkäkin jyrkkyinen mutka. Mutta se on tosi monimutkaista, ei sitä niin kuin, jos tava ihminen kuuntelee, vaikka katsoo jotain rallipätkää ja kuuntelee, kun se kartturi, niin ei se ymmärrä mitään siitä, mitä se kartturi sanoo. Mä sitten kun rupesin miettimään, jos itsellä on tullut sellainen assosiaatio, että se voisi olla se numero niin kuin vaikka vaihde, millä vaihtellaan, mikä on se niin kuin nopeuden suhde siihen niin kuin mutkaan. Että jos se on 1, niin sitten se on niin kuin just tosi jollasilmää, että ei voi vetää kovaa vauhtia, vaan se on niin kuin vaihteen mukaan, mutta ei se ilmeisesti sitten olekaan. Joo, ei se ole ihan täysin se. Ja ihan oikein, moni varmasti ajattelee just tolleen, jos on vaikka 6 eri mutkajyrkkyyttä, niin saattaa ajatella tolleen, että 6-vaihteinen auto, mutta ei se on niinku ihan täysin sen mutkajyrkkyyden mukaan, että minkä asteinen se mutka on jyrkkä. Niin sen mukaan se menee ja se on tavallaan niinku se tiesilmä, milloin sä opit niinku kattoo niitä mutkia ja merkkaa niitä nuotteja oikein, niin se vaan kehittyy toistojen kautta, eli se on tosi paljon. Laji vaatii tosi paljon sitä nuottireeniä, minkä kautta se nuotti kehittyy ja sitä kautta se luotto siihen nuottiin kehittyy, sitä kautta vauhti kehittyy. Se on tosi niin kuin monimutkainen tavallaan juttu ja siinä ei niin kuin koskaan voi olla liian hyvä. Että siinä oppii koko ajan lisää ja tulee koko ajan niin kuin paremmaksi ja tajuaa uusia asioita. Kyllä. Viimeistellään tämä eka jakso nyt sillä, että itse painaa. Oikeastaan vasta 26-vuotiaana aloin ymmärtää enemmän tai sisäistää sitä, että mun omilla tekemisillä on vaikutusta siihen, että miten mä opin tai mitä mä voin oppia. Kyllä. Että mulle on nuorempana, pienempänä paljon, että vaikka muistan äiti on niin sanonut, että niin sä oot niin hyvä. Niin. Ei ollut mitään niin syy-seuraussuhdetta, että se on vain ollut oletusarvo, että minä olen hyvä. Niin, kyllä. Niin, jotenkin se kantoi tosi pitkälle siinä, että sillä tehdyllä työllä tai harrastuksen määrällä tai harjoittelumäärällä ei mitään merkitystä, vaan mä olen itseisarvollisesti hyvä. Niin, jos mä en onnistunut jossakin, niin mä koen sen, että mä en ollut tässä hyvä ja en sitten hirveästi vienyt sitä eteenpäin. Kyllä. Niin, miten tällainen
syy-seuraussuhde siinä, että kun puhutaan paljon lahjakkuudesta urheilussa ja on niin. sitä sitten, mutta se on ihan paska hailee, kuinka lahjakas sä oot. Ehkä se vaan se tiedon sisäistämisen nopeus on ehkä sitä lahjakkuutta. Niin, kuinka nopeasti kyllä. sä voit sisäistää sen asian. Kyllä. Joo, no sehän on työtä, että ja kaikilla osa-alueilla. Tossakin on niin paljon osa-alueita, minkä eteen niin tehdään hommia. Että on se nuotti, sitten on ajoharjoittelu, fysiikkapuoli, mentaalipuoli, varainhankinta. Tavallaan siihen itse ajamiseen liittyvää, niin itse minkä opin ainakin kantapään kautta, 2018 vuosi oli, kun siirryttiin kartingissa ns. Niin kuin isompiin autoihin. Eli 2008. 2018. 18. Niin, sitten niin sä oot ollut silloin 12. Joo, 12-13. Niin eka vuosi, kun siirryttiin kartingissa niin kuin isompiin autoihin, eli tehokkaampiin ja pitävämpiin ja näin, niin olisinkohan mä ollut 7. SM-sarjassa. Joo. Ja mä olin silleen, että no ei tästä nyt tuo yhtään mitään, että mistä tää johtuu ja näin. No seuraava talvi, mut valittiin autourheilun maajoukkueeseen. Tuli fysiikkaohjelma, ravinto-ohjelma ja kaikki niin kuin siihen liittyvä tuki ympärille ja kaikki raportointi. Mun piti raportoida joka viikko, minkä määrän niin kuin tehnyt reenejä, miten syönyt ja näin. Joo. 6 kertaa viikossa reenasin fysiikkaa, tosi monipuolisesti nyrkkeilyä, peruskestävyyslenkkiä, kuntosalia. Ja tein sen vuoden kovasti hommia sen fysiikan eteen, niin seuraavana kesänä olin samassa luokassa SM-hopealla. No niin. Ja totta kai kehityin kuskina, mutta suurin mikä siihen niin kuin tavallaan auttoi ja mikä vei sitä hommaa eteenpäin oli se fysiikkapuoli. Mitä nykyään valmennan paljon junnuja kartingissa ja näin, niin se on semmoinen, mitä mä painotan, niin kuin, sitä ei voi liikaa painottaa sitä, että se, kuinka tärkeää se on, kun ne ei ymmärrä, kun ne ajaa niitä pikkuautoja, mikä ei vaadi sitä fysiikkaa. Niin ne ei ymmärrä sitä, että kun ne siirtyy isoon autoon, niin jos ne onkin sitten yhtäkkiä 10, niin ne ei välttämättä johdu siitä, että ne ei osaa ajaa, vaan se on vaan se fysiikka, se on niin tärkeä. Että tavallaan jos niin kun, sulla menee 10% keskittymistä siihen, että sä nyt keskittyy, että jaksat sä ajaa, niin se vaikuttaa. Erot on niin pieniä, että se vaikuttaa niin paljon. Sitten huomasi, kun ei ollut fysiikka oli niin hyvä, että ei tarvinnut yhtään miettiä sitä, pystyi 110% keskittyä ajamiseen, niin se oli ihan niin kuin eri juttu. No tästä onkin ihan hyvä, että toinen aihehan meillä on sitten fysiikkapuoli just autourheilussa, niin siitä päästään jatkaa. Mutta ehkä nyt vielä haluan sitten korostaa sitä, että kuka tahansa nyt kuuntelee ja katselee, niin se, että se epäonnistuminen, jos voidaan sanoa sana epäonnistuminen, niin se tulee vasta siinä vaiheessa, kun sä et enää päätä yrittää uudestaan. Kyllä. Että on se asia mikä tahansa. Ja eilen tuli itse asiassa somessa vastaan tällaisen The Diary of a CEO, mitä on aloittanut nyt Spotifysta kuuntelee, mutta hän tekee sitten videokästejäkin. Nykyään niin siinä tuli yhden vieraan osalta, että kun naisen äiti käytti ruuvimeisseliä tosi niin kuin näitä, joo, siellä remppaili menemään. Sitten se oli niin kysynyt, mitä sä äiti osaat? Sitten äiti vähän niin keskeytti sen, että kuule, kun kaikki maailman asiat on selvitettävissä tai opittavissa. Niin, kyllä. Niin se jotenkin sitten jäi tälle tytölle, että niin, totta. Niin. Kaikki asiat on opeteltavissa tai selvitettävissä. Kyllä. Niin siitähän se on kyse. Jonkun asian selvittämiseen voi mennä 10 kertaa tai 1000 kertaa. Kyllä. Riippuen sen asian monimutkaisuudesta. Kyllä, just näin. Näin. Kiitos tästä ensimmäisestä setistä. Palataan kohta toisen jakson tiimoilta sitten fysiikka-seteistä. Kyllä. Kiitos. Moro. Moi.